Hei ja tervetuloa tämän Kaunosakatemian Della Spinkkiin. Minun nimeni on Antero Kajeniemi ja tänään puhumme hiusten leikkaamisesta, eli miten saat itsellesi helpon pese ja pidä hiusleikkauksen. No niin, eli mennäänpä tähän hiusleikkaamisen ihmisen maailmaan. Ja lähinnä tietenkin niihin ongelmiin, jos ajatellaan, että jokainen nainen haluaa itselleen helpot ja helppohoitoiset hiukset. Ja semmoisia pääsääntöisiä kohtia, mitä tietysti kun hiusta leikataan täällä meillä Dallas Pinkissä esimerkiksi, niin on, että mihin halutaan kiinnittää huomiota ja mitkä tämmöisiä, mistä on sen lyhyen, mitä Mialki tässä ne lyhyt hius, niin miten se hius, kun se kasvaa yli sieltä, mitä sille pitää tehdä, miten siitä saadaan sellainen, että saadaan kotona sitä mahdollisimman helposti hoidettua. Niin on tietenkin yksi kohta, mistä helposti aina tulee ongelmia, on tämä keskuskartain kohta täällä, mikä helposti menee vähän litteäksi. Ja tietenkin se, että jotta sitä täytyisi mahdollisimman vähän sitten kotona föönailla, koska täältä takaa se föönäminen on melko hankala itse, niin se hyvä leikkaus, tekninen hyvä toteutus siinä leikkauksessa on ehdottomasti A ja O. Toinen kohta tietenkin, kun katsotaan hiusta, ja pitää tietysti muistaa hiusta leikatessa, että pää- ja hiusleikkaus on kolmiulotteinen, eli sitä katsotaan myöskin takaa edestä sivuilta. Eli on sitten tietenkin nämä pään liitteimmät kohdat tässä kohtaa, eli jos me halutaan sellaista pöyheyttä ja ilmavuutta sinne hiusleikkaukseen, niin tietenkin sekin pitää ottaa huomioon. Eli se tekninen lähestyminen siihen hiusleikkaukseen on kaiken A ja O. Eli tässäkin, kun Annika leikkaa meidän tukkaa, niin tärkeintä on tietenkin se, että tämmöiseen tekniseen hiusleikkaukseen, joka tehdään luottaen tavallaan se omaa hyvää ammattitaitoa, niin tietenkin jaottelut, siistit jaottelut, että sulla on hyvä hahmotus siitä, mitä sä oot siellä tekemässä, ja tällä tavalla sä näet myöskin ne kallon muodot, jotka on jokaisella ihmisellä tietysti hyvin persoonalliset, niin sä näet ne, ja sun on helppo tavallaan koko ajan jalostaa ja tehdä nimenomaan sitä käsityötä sen hiusleikkaamisen parissa. No niin, eli nyt tässä, kun Annika on leikannut jo tämän alakerran valmiiksi, nähdään jo hyvin, mistä ollaan puhuttu. Eli nyt sen suurempia föönauksia tekemättä, niin kun se on oikealla hyvällä tekniikalla leikattu, niin se on oikeasta kohtaa litteä, oikeasta kohtaa siellä on sitä pulleutta ja massaa. Eli niin kuin tässäkin nähdään hyvin, niin se muoto on siellä valmiina. Sitä ei tarvitse sen enempää lähteä siellä föönaamaan, joka tarkoittaa myöskin sitä, että sitä ei tarvitse huomenna siellä kotonakaan sen enempää föönata. Siellä on saatu hyvin kaunis muoto jo täältä edestäpäin katsottuna. Siinä on ne litteys täällä, muoto on kasvatettu tonne päin, samaten kuin täällä takana. Ja se, mikä tässä on tietenkin tärkeintä, on se, että nyt kun se hyvin täällä kampaamossa teknisesti leikataan se hius ja se muoto leikataan sinne hiukseen, se kestää myöskin hyvin sitä ylikasvua ja ei tule niitä bad headeitä niin valtavan usein ja niin valtavan nopeasti. No niin, eli tämä meidän hiusleikkaus on nyt valmiina ja tärkeintä tietenkin tämmöisessä jokapäiväisessä tavallaan viimeistelyssä on se, että tavallaan tässäkin meille pyritään siihen, että hiusleikkauksesta voi tehdä vähän erinäköistä eri päivinä. Eli tässäkin nyt, kun katsotaan tätä otsatukkaa, on jätetty se vähän tarkoitus raskaammaksi, mutta tietyllä tavalla, koska hyvä hiusleikkaus, sitä voi vähän pyöritellä, sitä voi vähän viimeistellä eri päivinä vähän eri tavalla. Ja antaa siihen hiusleikkaukseen vähän uutta elämää ja uutta säpinää. Välillä se voi olla iisimmin, välillä vähän rajummin, riippuen vähän tilanteesta, riippuen vähän päivän rakenteesta. Töissä vähän eri tavalla, arjessa vähän eri tavalla ja juhlassa vähän eri tavalla. Ja siitä se hyvä hiusleikkaus muodostuu.